itsekin perustettu vuonna 2004. Kaikki perusihmisalan palvelut, ihan permanenteista partakäsittelyyn ja värien leikkauksiin. No, tää on niin lähellä. Ja sitten tosiaan täällä me tehdään niin monipuolista työtä. Ja tosiaan kun ollaan vasta oppimassa, niin sitten tää on pikkusen edullisempikin. Virallinen osoite on Meripuistokatu 21. Mutta me ollaan tässä niin kuin kirkon vieressä, on periaatteessa että hyvä kiintopiste, mistä meidät löytää. No, asiakkaita on kyllä niin kuin ihan vauvasta vaariin. Kaikkia hiustenpesuja, hoitotuotteita kuin myös sitten muotoilutuotteita. No, minä olen kyllä tykännyt tosi paljon, kun täällä on niin paljon erilaisia asiakkaita, että täällä kohtaa kyllä niin paljon erilaisia ihmisiä.